Ja hyvää alkavaa iltapäivää minunkin puolestani. Eli mistä tässä STOP-periaatteesta on kyse? Teille on jaettu pöydälle tällaisia meidän kampanjan esitteitä. Täällä on vaarallisten altisteiden korvaaminen työpaikalla, joten täältä te löydätte STOP-periaatteesta lisää tietoa. Mistä tämä STOP-periaate tulee? Se tulee englanninkielisistä sanoista, eli substitution, technological, organizational ja sitten personal protective measures. Ja mitä nämä sitten suomeksi tarkoittaa? Eli tämä S tulee sanasta korvaaminen, eli aina korvataan, jos on mahdollista, eli vaarallinen aine poistetaan ja korvataan turvallisemmalla vaihtoehdolla. Sitten T tarkoittaa suomeksi tekniset toimenpiteet, eli vaarallisen aineen pitoisuus minimoidaan altistumisalueella. Ja mitä tämä sitten tosiasiassa tarkoittaa siellä työpaikalla? Sitä, että käytetään henkilön suojaimia ja prosessit ovat kunnossa ja sitten käytetään erilaisia huuvia ja muuta, jotka sitten poistaa nopeasti ne vaaralliset aineet siitä esimerkiksi hengitysvyöhykkeeltä. Ja sitten tämä O tuossa tarkoittaa, niin kuin te voitte sieltä lukea, se tarkoittaa organisatorisia toimenpiteitä, eli altistuneiden työntekijöiden määrä ja tai altistumisen kesto ja voimakkuus minimoidaan, pidetään mahdollisimman pienenä. Ja sitten viimeiseksi tämä P, eli henkilön suojaimet. Altistumista ehkäistään käyttämällä suojavaatetusta tai suojaavia välineitä, esimerkiksi suojalaseja ja hanskoja. Ja tämä sama ensisijaisuusperiaate, eli lähdetään ensisijaisesti sieltä korvaamisesta, jos se on mahdollista. Ja sitten viimeisenä keinona, kun korvaaminen ja tekniset toimenpiteet ja sitten nämä organisatoriset toimenpiteet on läpikäyty, niin sitten tulee nämä henkilösuojaimet. Ja tämä ensisijaisuusperiaate löytyy meidän Suomen työturvallisuuslainsäädännöstä ja tästä keskeisestä lainsäädäntökehikkosta, joka sääntelee kemiallisia tekijöitä työpaikalla, niin täällä viitataan tähän kemiallisten tekijöiden direktiiviin, eli tämä niin sanottu CAD-direktiivi, ja sitten on myöskin tämä niin sanottu syöpädirektiivi, joka koskee sitten näitä syöpävaarallisia aineita, niin täällä on aivan yleisellä tasolla tämän näköisessä esitteessä sitten tietoa ja lisälinkkejä, mistä sitten löydätte sekä jäsenvaltioiden EU-tasoisesta että sitten siitä itse kansallisesta lainsäädännöstä. Eli tuolta löydätte sitten lisätietoa. Ja jos ajatellaan sitä tämmöistä työpaikkaa, niin mistä siellä sitten kannattaisi lähteä liikkeelle, kun puhutaan tämmöistä kemikaaliturvallisuudesta? No esimerkiksi ihan näistä perusasioiden äärellä. Eli te löydätte tästä, joka on jaettu pöydälle. Täällä on meidän uunituore tiivistys. Tässä on ihan kemikaaliturvallisuuden perusasioista kyse. Eli ne keskeiset asiat, joista kannattaa lähteä liikkeelle, on siitä, että kaikki työpaikan käytössä olevat kemikaalit, ne tulee tunnistaa. Että se on ihan lainsäädäntövelvoite. Eli työssä ja työstä syntyvät huurut, höyryt ja pölyt. Ja mitä se tarkoittaa esimerkiksi hitsaushuuruja ja sitten kvartsipölyä muun muassa, niin kaikki altisteet täytyy tunnistaa työpaikalla. Ja sitten näissä työssä käytettävistä kemikaaleista, niistä kaikista pitää olla käyttöturvallisuustiedote. Ja siinä käyttöturvallisuustiedotteessa on kerrottu ne turvallisen käytön tavat, joita on noudatettava työpaikalla. Ja tarvittaessa turvallisen käytön ohjeet näille kemiallisille tekijöille, niin ne voi sitten myös laatia lisäohjeistusta itse, mutta keskeinen informaatio löytyy sitten sieltä käyttöturvallisuustiedotteesta. Onko sulla esimerkkejä tämmöisestä turvallisen käytön tavoista? No, ennen kaikkea se, että ne työt tulee organisoida ja järjestää niin turvallisesti, että kaikki turha altistuminen työpaikalla estetään. Ja mitä se sitten tosiasiassa tarkoittaa, niin sitä, että ne kaikki turhat ja tarpeettomat kemikaalit poistetaan. Eli silloin tullaan siihen tähän STOP-periaatteeseen ensimmäiseen kohtaan siinä hierarkiassa, eli korvaamiseen. Ja jos miettii ihan tämmöistä käytännön esimerkkiä tästä, niin se tarkoittaa sitä, että jos on useita samanlaisia kemikaaleja käytössä työpaikalla, niin valitaan sieltä sitten se turvallisin vaihtoehto. No sitten on sanan nimeltä kemikaaliluettelo. Missä se on tai missä sen pitäisi olla? No, kemikaaliluettelo, se on ihan perusasia kemiallisten tekijöiden hallinnassa ja lainsäädäntö edellyttää sitä. Eli kaikki ne työpaikalla
käytössä olevat kemikaalit, niin ne tulee luettelolla tämmöisen kemikaaliluettelon, josta sitten ilmenee, mitä kemikaaleja siellä on käytössä. Se on luettelo työpaikalla käytössä olevista kemikaaleista, ja tämä kemikaaliluettelo, se on työnantajan ja työterveyshuollon väline, kun arvioidaan näitä kemiallisten tekijöiden aiheuttamia riskejä. Arvioidaan vaaratekijöitä ja tehdään työpaikkaselvitystä ja organisoidaan työtä turvallisesti. Sitten vielä, kun tämmöistä turhaa altistumista siis vältetään, niin miten se estetään? No, näiden edellä mainituin keinoin, ja sitten tietysti se on tärkeää, että sitoutetaan kaikki työpaikalla mukaan tähän kemiallisten tekijöiden, niiden sisältämien riskien tunnistamiseen ja hallintaan. Ja sitten emme saa sitä unohtaa, että vastuu on aina työnantajalla, että työnantaja vastaa tästä toiminnasta. Ja työnantajan tukena on sitten työterveyshuolto, joka tekee työpaikkaselvityksiä. Kuulemme sitten varmasti tästä myöhemmässä esityksessä. Ja sitten se on tärkeää aina työnantajan, jos ei sieltä omalta työpaikalta tunnu löytyvän riittävästi asiantuntemusta kemiallisten tekijöiden parissa, koska nämä kemialliset tekijät, niin ne on hyvin mutkikkaita, ja tässä on paljon sekä kansallista lainsäädäntöä että sitten Euroopan tasoista lainsäädäntöä, niin silloin tulee hakea tätä asiantuntijatukea sitten muualta. Ja täytyy muistaa se, että se työ tulee järjestää sillä tavalla, että kaikki turha, tarpeeton altistuminen. Mistä sitä asiantuntija-apua sitten voi saada, jos sitä muualta lähtee hakemaan? No, esimerkiksi meillä on Suomessa esimerkiksi Työterveyslaitos on. Hyvä. Kiitoksia, Reetta.